Mutta joo, tai käännytyslaki, mikä on nyt hallitus esittänyt eduskunnalle, mun mielestä se on ehkä törkein, tai varmasti niin kuin törkein, mitä hallitus on tähän asti ajanut. Siksi, että se voi konkreettisesti johtaa ihmisten kuolemaa. Se on tarkoitettu Venäjän masinoimien rajan ylittäjien pysäyttämiseksi ja ehkä myös niiden ihmisten pysäyttämiseksi, jotka mahdollisesti Venäjältä tulee oma-aloitteisesti. Mä kutsun näitä tässä niin kuin yhteydessä elintasopakolaisiksi, mutta mun mielestä elintasopakolainen, mä käytän sitä niin kuin arvoneutraalisti, sitä termiä, että mun mielestä ihmisellä on oikeus pyrkiä parantaa omaa elintasoa tai lähtökohtaisesti ainakaan se ei ole paha ihminen, joka sitten pyrkii muuttamaan johonkin rikkaampaan maahan parantaakseen omaa elintasoa, mutta myös on mun mielestä tärkeää erotella elintasopakolaiset sitten vainoa pakenevista, ja mun mielestä niin kuin turvapaikkajärjestelmä sen pitäisi olla mekanismi, joka sitten auttaa vainouhreja. Se mun mielestä on ehkä hyvä tapa tasata globaaleja tuloeroja tai vaikkapa ratkaista työvoimapulaa tai jotain tällaista. No, mutta tosiaan ensimmäinen syy ja olennaisin syy, miksi tämä on aivan niin kuin syvältä tämä ehdotus on se, että osa ihmisistä, jotka pyrkii Suomeen itärajan yli hyvin todennäköisesti oikeasti ansaitsee sen turvapaikan, jos ne turvapaikkaprosessiin pääsee, he saisivat turvapaikan. Esimerkiksi silloin, kun vajaa 3 vuotta sitten Venäjä masinoi Puolaan turvapaikanhakijoita ja myös Liettuaan, niin silloin siellä esimerkiksi oli tällainen keissi, että sinne työnnettiin Puolasta takaisin metsää talvella jesidiperhe, joka sitten oli siellä viikon, ei kenenkään maalla ja melkein sitten siellä nääntyi nälkään. En tiedä, miten tämä keissi loppupääsikö he lopulta sitten Puolaan vai takaisin Valko-Venäjälle vai mihinkään, mutta tästä uutisoi siis silloin, kun tilanne oli päällä, sitä uutisoi Rudaf. Tällainen Irakin Kurdistanin uutispalvelu ja oikeasti ei niin kuin, voi vakavasti kukaan väittää, etteikö jesidit ansaitsisi turvapaikkaa tai tarvitsisi suojelua. Se on varmaan yksi maailman tälläkin hetkellä vainotuin kansanryhmä, ISIS, kuten kaikki tietää, järjesti kansanmurhan jesidejä vastaan 2014, mutta sitä mitä monet ei tiedä, että se ikään kuin tilanne on edelleen päällä, etninen puhdistus jatkuu. Turkki iskee jesidien asuinalueille Sinjarin jatkuvasti ja sitten myös, että Sinjarista paineita ei useinkaan päästetä kotia, usein sitten niiden maatkin sitten, niiden kansanmurhan maatkin sitten usein onkin yhtäkkiä Arabian hallussa. Ja mediassa nyt on Suomessa uutisoitu, että Suomen itärajan yli syksyllä tulleista ei ole kukaan saanut turvapaikkaa, mutta sehän ei tarkoita, etteikö heistä kukaan sitten jossain vaiheessa sitten lopulta prosessissa saisi turvapaikkaa. Että nämä turvapaikkaprosessit ne yleensä kestää kuukausia tai vuosia ja varmasti kukaan niin kuin syksyllä tulleista ei ole vielä saanut ainakaan siinä tapauksessa lopullista päätöstä, jos on tästä päätöksestä valittanut. Ja tosiaan maailma on monimutkainen paikka ja niin kuin samanlaisessa tilanteessa voi olla ihmisiä erilaisista lähtökohdista. Että ihan hyvin voi olla ihmisiä, jotka niin kuin lähtömaista voi tulla samasta tilanteesta ihmisiä, jotka tarvii oikeasti on vaineuhreja, tarvii turvapaikkaa ja sitten jotkut toiset ihmiset sitten on kiinnostunut lähinnä niin kuin muuttamaan länsimaihin ja parantaa sillä tavalla omaa elintasoa, mutta nämä ihmiset saattaa tulla nämä 2 ryhmää ihan samoja reittejä ja käyttää ihan samoja keinoja. Ja jos sulla oikeasti olet hengenvaarassa jossain vaikkapa maassa, mistä sä lähdet, jos vallanpitäjät vainoo sua vaikka jossain Syyriassa, niin sulla on ihan se ja sama, että mitä kautta sä saat viisumia, kuka sua auttaa, että auttaako sua sitten joku Nigerian mafia vai auttaako sua FSB tai itse Putin, niin kyllä sä sen niin kuin sille reitille lähdet ja sitten maksat sen verran, kun sulla on sitten mahdollisuus sitä maksaa. Sen takia, että joku niin kun turvapaikanhakija tulee vaikka itärajan yli tai sitä auttaa, jos joku järjestäytynyt rikollinen ryhmä jossain välissä se matka, niin se ei tarkoita sitä, etteikö se olisi oikeasti turvapaikan tarpeessa ja etteikö se olisi hengenvaarassa, jos se sitten, sille ei sitä turvapaikkaa ei anneta. Ja sen takia on, että ei ole mitenkään niin kuin helppoa erotella näitä ihmisryhmää toisistaan, niin sen jälkeen sen takia on olemassa tämä turvapaikkajärjestelmä. Se ei ole mitenkään virheitä järjestelmä, mutta ihan kohtuullisen hyvin. Suomessakin pystytään erottelemaan ne, jotka on vainouhreja ja sitten ne, jotka sitten ei sellaista niin kuin suoraan väistämättä ole. Ja myös
paljon puhutaan sitä, että okei, sitten kuka tahansa tänne tulee, niin sitä ei onnistuta täältä, sitten se ei koskaan lähde pois, mutta mistä tahansa perusteella. Mutta sekä ei pidä paikkaansa, että ylivoimainen enemmistö niistä, jotka ei turvapaikkaa saa, niin ne kyllä sitten Suomesta lähtee johonkin ennen pitkää ja myöskin, tai sitten saa sen oleskeluluvan mahdollisesti jollain toisella perusteella. Ja myöskin suurin osa maista on nykyään ottaa takaisin sitten niitä omia kansalaisia, jotka ei turvapaikkaa saa. Ja se, että sitten jos turvapaikkajärjestelmä sitten heitetään roskikseen, niin se sitten tarkoittaa sitä, että vain uhrit ei pääse voimaan. Eikä sillä niin kuin Suomessa on merkitystä, että tämä laki on voimassa vain itärajalla, koska jos itärajalle tulee joku ihminen, joka oikeasti alkuperäisessä kotimaassa on sitten hengenvaarassa ja mahdollisesti joutuu kansainvälisesti etsintäkuulutetuksi, niin ei se Suomeen pääse mitään muuta kautta, että ei se sitten Suomeen pääse myöskään lentokoneella tai huvijahdilla tai uimalla tai muutenkaan. Venäjä ei ole mikään turvallinen maa, sekin yllättävä kyllä. Monet ihmiset tuolla internetissä sitten on mulle selittänyt, että joo, että jos ne ihmiset tulee Venäjälle, niin Venäjä voi pitää näistä ihmisistä huolta, että kummasti sitten Venäjä aina vastustetaan joka välissä, mutta sitten heti sitten samaan aikaan sitten Venäjä voikin olla sitten täysin tällainen niin kuin humanitaarinen mallimaa, jossa kuka tahansa pystyy turvallisesti asumaan, mutta tämähän ei ole se keissi, että Venäjällä oikeastaan kukaan ei saa turvapaikkaa, paitsi ehkä jotkut Venäjän tukemat syrjäytetyt diktaattorit, jotka on sitten joutunut pakenemaan kotimaassa, tai sitten tällaiset Edward Snowdenin kaltaiset VIP-persoonat. Siellä Venäjällä todennäköisesti asuu satoja tuhansia ihmisiä vaikkapa Afganistanista ja Syyriasta, jotka on niin kuin jatkuvasti karkotusuhan alla ja hyvin tällaisessa vaikeassa tilanteessa. Että tietystikin parempi olisi, jos Venäjä huolehtisi turvapaikanhakijoista ja antaisi turvapaikkoja siinä, missä Suomikin antaa, mutta Venäjä nyt on mitä on, eikä sitä välttämättä ihan lähiaikana pystytä muuttamaan ainakaan, jos Ukraina ei voita sotaa Venäjää vastaan. No, mihin sitten Venäjä pyrkii? Sitäkin on vähän niin kuin tällaisia erilaisia ajatuksia. Tosissaan jotkut on sitä mieltä, että tänne tulee nyt pieniä vihreitä miehiä ja ikään kuin turvapaikanhakijoita oikeasti Wagnerin agentteja tai jotain palkkasotureita ja sitten vallottaa Suomen. Ilmeisesti sitten kepeilee lumipalloilla tai jotain. Mutta joo, oikeasti Venäjähän niin pohjimmiltaan pointti on vaan lähinnä tuonne jonkinasteinen koosto Suomen NATO-jäsenyydestä, että nyt me ennen tätä pidettiin itärajaa kiinni, nyt ei enää pidetäkään lällälää. Siinä ei välttämättä ole tässä joka suhteessa tällaista mitään pitkän tähtäimen strategista päämäärää, mutta on myös varmaankin voi hyvinkin olla tällaisia pidempiaikaisia motivaatioita. Ensinnäkin Putinia ei tuskin harmittaa se, että itäraja menee kiinni, että aina tällainen niin kuin, tällaiseen autoritaariselle hallitsijalle on päinvastoin hyvä, ettei sieltä kukaan niin kuin liian helpolla pääse yhtään mihinkään ja myös sellainen piiritysmentaliteetti, että kaikki vihaa meitä ja sotii ja haluaa tänne hyökätä. Ja tässä keississä sitten se on erityisen edullista, koska sitten tämä uusi rautaesirippu siinä, missä vaan edellinen Berliinin muuri, niin se rakennettiin Itä-Saksassa. Se rakennettiin niin kuin idästä päin, mutta nyt tämä nykyinen sitten muuri rakennetaan ja lännestä päin, että se kustannukset tästä uudesta rautaesiripusta, niin ne on sitten kokonaan ulkoistettu. Että niistä sitten maksaa suomalaiset eikä Venäjä. Mutta myös Venäjällä on nykyään tämmöinen uusi konservatiivinen valtioideologia, jota on niin kuin kehitetty viimeiset noin 10-15 vuotta, jonka mukaan Eurooppa on eurosodomia ja se ikään kuin sitten on tämmöinen niin maailman syleilevä kosmopolitaani globalisti, mutta on unohtanut perinteiset konservatiiviset arvot ja eikä suojele omaa kansakuntaansa. Ja tässä suhteessa sitten Putin on tietysti samaa mieltä Euroopan oikeista populistien kanssa. Suomessa tietysti nykyään ei voi oikeista populistit Putinia kehua, mutta muualla Euroopassa kyllä ei ole edelleenkään niin kuin, sit on unohdettu tätä niin kuin Putinin ihailua. Ja tietysti niin kuin tämän uuskonservatiivisen ideologian mukaan tämä turvapaikkaoikeus, mitä länsimaissa on, niin se on tällaista antikansallista haihattelua. Ja sitten parempi on, että sitten Eurooppa ikään kuin sitä tuhoutuu, siirtolaisuusturva ja rappistuu, tai sitten Eurooppa siirtyy samanlaiselle arvopohjalle kuin Venäjä, jossa ei tietystikään sitten mitään tällaista turvapaikkaoikeutta ole, että sikäli sitten se on vähän niin kuin sellainen Putinin mielikuvituksessa win-win tilanne, että joka tapauksessa sitten kumpi tahansa se lopputulos onkaan, niin se sitten on Venäjän etu. Mutta onko tämä sitten oikeasti vakavasti
otettava turvallisuusuhka. No, tuskinpa on. Että ainakin sinänsä kohtuullista, että hallitus myöntää tämän turvapaikkalain olevan perustuslain vastainen, että se on ainakin vähintään tällainen 1/5 suoritus, mutta että jos se olisi yrittänyt oikeasti niin kuin yksinkertaisella enemmistöllä eduskunnassa läpäistä tällaisen lain, niin sitten se olisi niin kuin taas fiasko. Siltikin voi ihan hyvin olla, että eduskunnassa tätä skeidaa tulee tukemaan 5/6 kansanedustajista, että Vihreillä ja RKP:llä ja Vasemmistoliitolla niillä on yhteensäkin vain 33 paikkaa, että se on niin kuin 1 paikka vajaa siitä, että olisi se yli 1/6 tai siitä yli, joka sitten pystyy sitä lain estämään. Tietystikin varmaan sitten osa edustajista tulee olemaan pois ja varmaan sitten voi hyvältä säkellä tulla jotain demarien tai vaikka keskustan tai kokoomuksen hajaääniä tätä lakia vastaan, mutta enpä pidättelisi hengitystä sitä odotellessa. Ja tosiaan tämän lain vastustus on haasteellista siksi, että oikeastaan niin kuin tällaisessa suvereeneihin kansallisvaltioihin perustuvassa oikeusjärjestelmässä niin on tosi haavoittuvaisessa asemassa ne ihmiset, jotka ei ole kansalaisia, koska tavallaan kaikki oikeudet ja velvollisuudet ja niin kuin mahdollisuus osallistua niin perustuu kansalaisuuteen. Et sitten ne, jotka ei ole kansalaisia, niin ne on sitten kaikkien tavallaan loppukädessä lainsuodattomia, ja sikäli kun jotain tällaisia lakia on heille annettu, niin nekin voidaan sitten, tai tällaisia oikeuksia heille annettu, kuten vaikka oikeus elämään, että ei lähetetä kuolemaan johonkin diktaattorin tai jonkun diktaattorin vankilaan, niin siltikin sekin oikeus sitten yllättävän niin kuin helposti voidaan ajaa sellaisen oikeuden poistamista. Ja myöskään Suomessa sitten perustuslakia ei ole kovin arvostettu. Että kuten tiedetään, niin Suomessa ei ole perustuslakituomioistuinta ja mahdollisuudet estää tällaista lakia sitten perustuu yksinomaan siihen, että eduskunnan perustuslakivaliokunta sitten äänestäisi niitä vastaan tai ne kumoisi, mutta sinne on nyt kokoomus ladannut johtoon omat kaaderinsa, että sitä käymään välttämättä odottaisi. Mutta keskustelua tosiaan yritetään lakkauttaa sillä perusteella, että on salaista tiedustustietoa ja tämä ei oikeasti mikään perusoikeuskysymys, vaan turvallisuuspoliittinen kysymys ja lässy. Mutta nämä nyt on sikäli naurettavia väitteitä, että ei maailmassa ole ennakkotapauksia, että joku olisi vaikka vallottanut jonkun toisen maan tai voittanut sodan tai edes aloittanut sotaa lähettämällä sille jonkun 3. maan turvapaikanhakijoita tai edes omasta maastaan turvapaikanhakijoita. Että ei tuolla niin kuin Venäjä edes päästä Suomeen omia kansalaisia, että edelleenkin halutaan niin kuin ilman viisumeita, että edelleenkin omia kansalaisten liikkumista halutaan kontrolloida. Tietysti kaikki on mahdollista ja kaikenlaista tapahtuu ja esimerkiksi sitten 9 vuotta sitten Pariisissa, kun oli tämä ISISin isku Bataclan konserttihalliin, niin jotain tämän iskun tekijöistä oli tullut turvapaikanhakijoina Eurooppaan, mutta samalla sitten tietysti, mutta tästäkin on nyt melkein 10 vuotta aikaa. Varmasti jotain niin kuin samantyylistä voi tapahtua ennen pitkää, mutta huomattavasti enemmän tulee niin kuin tällaisten aseellisten iskujen tekijöistä on tullut vaikkapa opiskelu- tai työviisumilla, kuten esimerkiksi kaikki 911-iskujen tekijät Jenkeissä, että pitäisikö sitä kaikki opiskelu- ja työviisumitkin kieltää, ja varmaan sitä turismi pitäisi myös kieltää, koska kaikessa on aina uhkia ja riskejä. Niitähän on niin kuin maailma täynnä, ja kuka tahansa voi olla vakoja tai sabotööri tai joukkomurhaaja tai mitä tahansa. Nyt kannattaako sitten tällaisten niin kuin pahimpien kauhuskenaarioiden pohjalta nämä päätökset tehdä, niin se on sitten toinen juttu. Ja myöskin tällaiset vertaukset Krimin valtaukseen 2014, niin ne vähän ontuu sikäli, että silloin kun Venäjä valtasi Krimin, niin Ukrainassa oli viisumivapaus venäläisille. Että sinne oli huomattavasti helpompi päästä. Ja siinä ei ollut todellakaan niin kukaan millään lailla varautunut mihinkään tällaiseen, mutta yritäpä hakea jostain kehitysmaasta Suomen-viisumia, niin sitten voit sen vaikkapa turistina tulla tänne, niin sitä voi sitten kokeilla, että onko tänne helppo tuosta vaan tulla. Ja varmaankin niin kuin sitten vakojakin voi aina olla joukossa, mutta myöskin Suomeen tulee joka vuosi diplomaattipassilla venäläisiä vakoja, eikä niitä voida laittaa vankilaan, koska niillä on diplomaattinen immuniteetti.
Että sitä on niin kuin vakoilla paljon helpompikin tapa tulla. Ja jos oikeasti uskoo, että joukko turvapaikanhakijoita vaikkapa Afganistanista tai Somaliasta tai Syyriasta, niin sitten kivellä ja kepeillä vallottaisi Suomessa jonkun strategisen objektia ja valmistelisi sitten Venäjän hyökkäystä, niin kannattaa varmaan kanssa aina tsekata sängyn alle ennen kuin menee nukkumaan, että onko siellä mörköjä. Ja tosiaan se nyt ei ole mikään niin kovin kummallista, että Venäjä ei estä Suomea ilman viisumia tulijoita, että se systeemi, mikä tuossa itärajalla oli ennen viime vuotta, että Venäjä huolehti siitä, että kaikilla Suomeen pyrkivillä on voimassa oleva Suomen viisumi, niin se oli niin kuin hyvin poikkeuksellinen ja myöskin tämmöinen niin kuin Venäjän laaja valvonta itärajalla, että ei tuolla varmaankaan tällaisen niin kuin poikkeuksellisia järjestelyjä, vaikka sitten mitä tapahtuisi, niin välttämättä enää koskaan niin kuin päästä, että oikeasti niin toi itärajan tilanne on lähinnä niin kuin muuttunut sellaiseksi, mistä on tilanne suurimmalla osalla maailman rajoista. Ja myöskin tuolla EUn ulkorajalla, niin kuin kaikilla ulkorajoilla, niille tulee muilla ulkorajoilla tai ainakin noilla eteläisillä ulkorajoilla, niin aina sinne tulee turvapaikanhakijoita myöskin ilman, että mikään maa niitä sinne erityisesti masinoisi. Ja se, että tosiaan se tilanne on nyt sitten muistuttaa enemmän sitä, mitä kaikkialla muualla maailmassa, niin se myös tarkoittaa, että vaikka täälläkin niin kuin paperilla on ehdotettu, että se olisi voimalla aina kuukausi kerrallaan, niin todennäköisesti sitä sitten jatketaan aina vaan kuukausi kerrallaan, että todellisuudessa tästä turvapaikkajärjestelmähaun lopettamisesta ollaan tekemässä pysyvä asiantila. Mutta esimerkiksi niin kuin muualla, että okei, että ei sanota, että joo, että ei ole niin kuin sama asia kuin Suomi ja Venäjä, mutta oikeasti esimerkiksi Kreikalla ja Turkilla niillä on olemassa oleva aluekiista, jännittyneet välit ajoittain on kärjistyneet välit. Kreikka on maailman yksi militarisoituneimmista valtioista. Suomen rinnalla varmaan ainoastaan Israel ja Pohjois-Korea on militarisoituneimpia siellä. Mutta siltikin sitten Kreikkaan tulee turvapaikanhakijoita Turkista, että okei, siellä on takaisin työntäjä, mutta asioiden mittakaavakin on vähän toisenlainen ja läheskään kaikkia ei työnnetä takaisin. Samaten Syyrialla on Turkilla on erittäin vihamieliset välit Syyrian kanssa ja Iranin kanssa, käytännössä oikeastaan melkein sotatilassa Syyrian kanssa, koska tukee siellä sitten aseellista oppositiota, mutta silti Turkki on tullut 3 miljoonaa pakolaista Syyriasta. Joka vuosi tulee varmaan vähintään 100 000 turvapaikanhakijaa tai pakolaista Iranin raja yli, lähinnä afgaaneja. Varmasti sekä Iranista että Syyriasta tulee Turkkiin jatkuvasti vakoilijoita ja mahdollisesti aika ajoin niin terroristeja. Siellä on myös ollut ISISin iskuja ja näin päin pois. Vaikea olisi ollut vaikka 3 vuotta sitten sanoa, että Turkin pakolaispolitiikka on humanimpaa ja rationaalisempaa kuin Suomen, mutta tähän nyt ollaan tultu. Sitten on myös tällainen, mikä täällä keskustelussa vaikkapa Twitterissä on tullut esiin, että usein kuvitellaan, että pakolais- tai turvapaikkaoikeus olisi sama asia kuin sitten ikuinen Kelan tuet. Tämä on niin kuin vähän niin kuin kontroversaalia asia ehkä myös turvapaikanhakijoiden tukijoiden antirasistisissa piireissä tai yleensähän niin kuin vasemmistossa tykätään puhua, että jos joltain vaikka leikataan tukia, niin se sitten on kuolemassa nälkään ja näin päin pois, mutta eihän se niin kuin oikeasti on niin, että ylivoimaisessa enemmistössä maailmaa ei ole mitään Kelan tukea ja silti ihmiset niissä niin kuin tavalla tai toisella elää ja samaten niin kuin maailmassa on kymmeniä miljoonia pakolaisia, niistä hyvin niin kuin pieni sivu on. Länsimaissa ja suurimmassa osassa maassa ei tietenkään ole mitään niin kuin asumistukia eikä Kelan tukia eikä kielikursseja, mitään tällaista, mutta silti niin kuin turvapaikan hakijoita on ja systeemi jotenkin toimii ja suuri osa suhteessa asukaslukuun eniten pakolaisia on ollut yleensä esimerkiksi jossain Ugandassa tai Malavissa, mutta ei ne maat ole mihinkään romahtaneet. Ja mahdotonta kuvitella, että Suomi olisi jotenkin vähemmän stabiili tai vähemmän kestävä kuin vaikkapa joku Malawi tai Uganda. Jännästi niin kuin ajatus siitä, että Suomessa on niin kuin olemassa sosiaalituet ja sosiaaliturva, niin tällaisten niin kuin
siirtolaisuuden vastustajan mielessä tekee sitten Suomesta jotenkin romahdusherkemän maa, vaikka kaiken järjen mukaan sen pitäisi olla päinvastoin. Ja mun mielestä on niin kuin erittäin hyvä, ettei pakolaisia sitten jätetä kadulle asumaan Suomessa, että tosiaan turvapaikanhakijat ja pakolaiset, ne saa täällä niin kuin asuntolot ja asunnot ja sosiaalituet. Mutta mun mielestä on myös niin kuin oikeastaan aika itsestäänselvää, että jos Suomeen tulisi vaikka vuosittain 500 000 turvapaikanhakijaa, niin tällaisia palveluja ei niille pystyttäisi järjestämään. Ja tässä on vähän ongelma itse asiassa usein tässä turvapaikkakeskustelussa, että usein se taistelu käydään niin kuin sellaisista kysymyksistä, jotka ei ole niin kuin täysin ensarvoisia, joskus ne on mun mielestä jopa aika epärelevantteja. Esimerkiksi niin kuin sellainen ehdoton palautuskielto. Että tässähän oli syksyllä tämmöinen keissi, että Irakista tällainen irakilainen mies oli murhannut Irakissa norjalaisen vaimonsa ja sitten se oli siellä tuomittu, mutta pääsi sitten pakoon sieltä ja sitten tuli Suomeen väärän henkilöllisyytensä. Sitä ei pitkä aikaa selitetty, mutta sitten se saatiin selville. Mutta sitten todettiin myöskin, että häntä nyt ei voi sinne Irakin Kurdistaniin karkottaa, koska siellä häntä mahdollisesti uhkaisi kuolemantuomio, vaikka käytännössä ei. Ja sitten näin päin pois. Tietysti tällaiset keissit niin turvapaikkajärjestelmä näyttää vähän omituiselta ja mun mielestä se niin on se, mihin mä hirttäytyisin. Että mua ei olisi niin oikeastaan haitannut, vaikka tämä vaimonsa murhannut kaveri olisi sit sinne Irakiin lähetetty. Ja jos se niin sitä elitsee se kuolemantuomio, niin sitten olisi voinut Suomen viranomaiset sitten järjestää, että se kuolemantuomio olisi siellä peruttu ja muutettu vaikka elinkautiseksi vankeudeksi. Ja tätä tyyppi oli ollut istumassa, mutta oli sitten painut vankilassa. Mutta jostain niin kuin tällaisesta muodollisesta syystä ja viranomaisten piittaamattomuuden takia sitten kukaan ei ollut tätä hommaa oikeastaan hoitanut. Mutta ei se olisi mun mielestä ollut mikään järkyttävä hyökkäys turvapaikka-oikeutta kohtaan, josta olisi hoidettu. Ja samaten niin kuin myös ehkä sellaiset niin kuin sosiaaliturva- ja elintasokysymykset on, vaikka ne onkin tärkeitä, ne on toissijaisia, koska on niin kuin eri asia niin kuin keskustella siitä paljonko kun saa rahaa vai se, että onko sille ylipäätänsä oikeus turvaa ja elää. Mutta sitten sen takia, että kaikki nämä vuodet on keskusteltu just vaikkapa tämän palautuskiellon ongelmista tai sitten kuinka paljon menee turvapaikanhakijoihin rahaa tai tällaisista asioista, tai vaikkapa siitä, kuinka niin sitten ketään ei muka saataisiin karkotettua, niin sitten sen takia nyt yhtäkkiä hallitus voi pyrkiä tuhoamaan koko turvapaikkaoikeuden kaikilta, jotka pyrkii sitten Suomen Venäjältä, että sen takia oikeasti se niin kuin mittakaavajuttu on ihan älytön, koska sinänsähän niin kuin sellainen ehdoton minimi, mikä riittää ihmisen sen elämiseen, niin sehän ei ole kovin suuri. Ja todennäköisesti sitten saattaa olla jopa niin kuin negatiivinen kustannus valtiolle, koska sitten ihmiset kuitenkin, turvapaikanhakijat sitten tekee ja pakolaiset sitten tekee työtä ja silleen. Mutta sitä ei oikeastaan niin kuin koskaan, sitä ei keskustella, koska yleinen ajatus on se, että kaikki on ihan saatanan kallista ja mahdotonta, jos tänne tulisi vaikka 1 miljoonaa ihmistä, mutta ei se jostain syystä sitten olekaan mahdotonta sitten vaikkapa Ugandassa, jossa sitten tällainen tilanne on, tai vaikkapa Libanonissa. Ja jos Suomeen tulisi sitten joku vuosi vaikka 1 miljoona pakolaista jostain, niin sitten ne majoitettaisiin telttoihin tai parakkeihin. Ja sillä on Suomessa aina eletty, että Suomessa on ennen kuin tänne keksittiin savupirtit, ihmiset asu kodissa, joka on tuhansia vuosia ajan, joka on sitten sama asia kuin teltta. Ja tietysti niin kuin tämä asumisperusteinen sosiaaliturva ja toisaalta ja sitten turvapaikkaoikeus, ne on molemmat asioita, jotka on perustuslaissa, mutta ne on valtavan niin kuin, täysin eri mittakaava asioita. Et varmaankaan missään maassa ei vielä 100 vuotta sitten ollut asumisperusteista sosiaaliturvaa, mutta sitten taas turvapaikkaoikeus, niin se on tuhansia vuosia vanha juttu, että se on mainintoja jossain niin kuin vanhoja yli 3000 vuotta vanhoissa rauhansopimuksissa ja niin päin pois, että se, että tällainen asia halutaan romuttaa, niin se on mun mielestä paljon isompi asia kuin keskustelu sitten asumisperusteisesta sosiaaliturvasta. Ja tietysti joku niin kuin sitten, että perustetaan sinne Kainuuseen joku telttaleiri vaikka 100 000 ihmiselle, niin se on aika karua, mutta mä luulen, että maailmassa tulee olemaan elämä aika karua tällä vuosisadalla, koska erilaiset ilmastokriisit ja muut katastrofit niin tulee sitten aiheuttamaan sotia
jotka sitten vuorostaan sitä aiheuttaa pakolaisuutta paljon suuremmassa mittakaavassa kuin aikaisemmin. Et se on sitten lähinnä valinta, että halutaanko pyrkiä edes jollain tavalla niin kuin pitämään ihmisiä hengissä ja hallinnoimaan sitä kurjuutta, vai sitten annetaanko sitten tällaisen jengi- ja uskonsotia ja kaikkien muiden sotien sitten leviä joka puolelle ympäri maailmaa. Mutta ei nykytilanteessa mun mielestä ole niin mitään pointtia luopua asumisperusteisesta sosiaaliturvasta, että syksyllä tosiaan itärajan yli tuli alle 2000 henkeä ukrainalaisia, on tullut Suomeen 10 kertoja enemmän, varmaan ainakin 30 kertaa enemmän, 40 kertaa enemmän. Mutta ja siitä huolimattakaan ei tämä systeemi ole mitenkään hajoamassa. Mutta jostain syystä sitten vaan tämä niin itäraja-asia jotenkin sitten menee ihmisillä tunteisiin ja sitten sen ympärillä sitten valitaan pahin mahdollinen skenaario ja sitten politiikkaehdotukset sitten tehdään valmistautumalla siihen pahimpaan mahdolliseen skenaarioon. Mutta tietysti se on tärkeä keskustelu sinänsä, ja tärkeää myös puolustaa mun mielestä asumisperusteista sosiaaliturvaa, mutta se on joka tapauksessa sitten täysin eri keskustelu kuin koko turvapaikkaoikeus, ja koko turvapaikkaoikeus on niin kuin huomattavasti paljon perustavanlaatuisempi asia, että siinä on oikeus. Asumisperusteinen sosiaaliturva, siinä puhutaan niin kuin oikeudesta elintasoon, mutta turvapaikkaoikeus on sitten oikeus ihmisille elämään, vaikkakin voi todennäköisesti suurimmalla osalla ihmisistä, jotka Suomeen pyrkii tavallaan tai toisella, niin ei ole suoraan niin elämään kuolemaan kysymyksestä kyse tai vaikkapa vankilasta kyse, mutta varmasti siellä joukossa tulee olemaan aina myös niitä, joilla se tosissaan on elämään kuoleman kysymys, ja jos nämä ihmiset karkotetaan ja sitten niiden kotimaissa pistetään vankilaan tai heitä kidutetaan tai tapataan, niin se on sitten Suomen vastuulla se kidutus ja tappaminen. Mutta joo, tässä oli nyt tällä kertaa kaikki. Varmaankin sitten joku toinen aihe sitten ensi kerralla. Eipä tullut paljon viestejä eikä kommentteja tähän ilmeisestikin. Niihin olisi sitten voinut tässä vaiheessa jatkaa, vastailla, mutta mä sitten tältä erää lopetan tämän tähän, ja sitten varmaankin niille, jotka tuli myöhässä, niin sitten me jossain vaiheessa sitten laitan tämän tallenteen ulos Instagramiin ja sitten vähän editoituna sitten YouTube- ja podcast-palveluihin. Mutta jatketaan sitten seuraavalla kerralla. Kiitos niille, jotka jaksoivat tämän kuunnella loppuun asti.